Moi, mä oon Alvin Alametsä ja me ollaan täällä Cheyennen kanssa tänään juttelemassa muun muassa ihmisoikeuksista, neuroepätyypillisyydestä ja vähän politiikastakin. Ja Cheyenne on ihmisoikeusaktivisti, joka on keskittynyt esimerkiksi näihin teemoihin. Joo. Myös mielenterveysasiat yhdistää paljon meitä ja yrittäjä, opiskelija, kaikkea tätä, eikö niin? Kyllä, monen sortista hommaa. Mikä sut on saanut erityisesti keskittyyn tällaisiin aiheisiin? Mikä on saanut? Siis mä luulen, että siis mulla on tosi semmoinen, niinku, sanoisinko, että korkea oikeudentaju tietyllä tapaa, että mä niin kuin koen hyvin vahvasti epäoikeudenmukaisuutta tietyistä asioista. Se ehkä liittyy tähän minun autismiin, niin ehkä sitä kautta sitten on tullut niin kuin sydämen asiaksi just niin kuin feminismia, ihmisoikeudet ja antirasismi ja sitten nyt niin kuin hyvin paljon mun somessa on pyörinyt niin kuin ableismi-aiheena myöskin niin kuin liittyen näihin niin kuin neuromoninaisuusasioihin. Joo, mahtavaa. Se on tosi hyvä, että pystyy käyttämään niin kuin omaa kokemustaan ja muuttaa sitä kautta asioita, tai ainakin tälleen mä ajattelen. Kyllä ehdottomasti, mä luulen, että se on myöskin se, mikä ihmisiä kiinnostaa, kun asioista puhutaan myöskin sieltä niin kuin oman kokemuksen kautta, ja että oikeasti pystyy niin kuin, oman kokemuksen kautta tuomaan niitä niin kuin aitoja tunteita niin kuin esiin, mitkä liittyy näihin asioihin, niin se koskettaa enemmän silloin ihmisiä myöskin ja herättää niitä erilaisia tunteita ja mielipiteitä sitten ihmisissä. Meillä on varmaan jotain kuuntelijoita, joille ei ole ihan niin tuttui ihan kaikki termit, niin mä mietin, että sä olisit ehkä mua parempi selittää lyhyesti vaikka, että mitä autismi tai neuroepätyypillisyys tarkoittaa. Yes, eli autismi on tämmöinen niin kuin yksi neuromoninaisuuden muoto, ja neuromoninaisuudella tarkoitetaan sitä, että meillä on erilaisia neurotyyppejä, eli käytännössä niin kuin erilaisia käyttöjärjestelmiä, miten meidän aivot toimii, ja tämä tarkoittaa sitä, että autismi on siis neurobiologista ja neurokehityksellistä erilaisuutta, ja se tuottaa yksilölle omalaatuisia epätyypillisiä, eli keskiarvosta poikkeavia tapoja ajatella, liikkua, vuorovaikuttaa, toimia, aistiherkkyyksiä ja sitten myöskin niin kuin erilaista kognitiivista prosessointia. Näin lyhyesti. Jes, tosi hyvin selitetty. Entä sitten vielä toinen, minkä mainitsit alussa, ableismi? Joo, ableismilla suoraan käännettynä sillä tarkoitetaan niin kuin ehkä vammaisvihaa, mutta se on ehkä liian kapea määritelmä sille, että mitä ableismi on. Ableismilla tarkoitetaan niin kuin laajemmin semmoista niin kuin kaikkea muuta kohtaan kohdistuvaa syrjintää kuin henkilö, joka on niin kuin toimintakykyinen. Eli ableismiin voi kohdistua ikäihmisiin, henkilöihin, joilla on erilaisia toimintarajoitteita tai vaikka mielenterveyden haasteita. Joo, ehdottomasti. No niin, mahtavaa. Kiitos paljon, kun valaisit näitä vielä kaikille. Toivottavasti sain selitettyä ne hyvin. Erittäin hyvin, erittäin hyvin. No, sä mainitsitkin esimerkiksi aistiyliherkkyydet ja musta se on kiinnostava juttu, mistä aloittaa sen takia, että jos ajattelee vaikka ihan niidenkin ihmisten elämää, jotka on niin sanotusti neurotyypillisiä, että et ei koe niinku erityisvaikeuksia tai herkkyyksiä näissä asioissa, niin nämä aistikysymykset on semmoisia, mitkä mun mielestä liittyy tavallaan kaikkien elämään tai elämänlaatuun. Että eikö voisi sanoa, että jopa yksi tapa poliittisesti niin kuin parantaa neuroepätyypillisten oikeuksia, mutta myös muiden elämää, olisi vaikka pohtia sitä, että miten vaikka aamubusseissa, tiedätkö, miten kirkkaat valot niissä on, tai miten kova häly meillä on liikenteessä, tai miten vaikka jotkut järjestelmät toimii, että kun sun pitää jonottaa johonkin julkisiin palveluihin, niin miten sieltä kommunikoidaan. Niin eikö nämä ole tavallaan sellaisia asioita, mitkä vaikuttaisi kaikkien arkeen, jos niitä parannettaisiin? Siis selkeys ja aistiesteettömyys niin kun palvelee kaikkia. Se auttaa käytännössä kaikkia. Ja niin kun jos mietitään vaikka, että nykypäivänä tosi paljon vaikka laajennetaan koulujen niin kun luokkakokoja, on avokonttoreita ja muita, niin varmaan yleisesti voisi sanoa, että niin kun nämä asiat ovat perseestä. Jos voin sanoa tälleen epäpoliittisesti, että niin kun nämä tavallaan, mä en tiedä, että mistä niin kun, onko se niin kuin säästökysymykset vai ymmärtämättömyyttä vai mistä nämä niin kuin johtuu, että koko ajan niin kuin laajennetaan just, no varmaan resurssikysymyksiä, mutta siis niin kuin selkeys ja aistiesteettömyys palvelisi kaikkia. Niin, niinpä.
Joo, nythän on tehty aika paljon semmoisia mun mielestä huonoja muutoksia, että ensinnäkin kouluissa vaikka on tosi isot oppilasryhmät. Kyllä. Ja no sit sekin on herättänyt tietysti paljon keskustelua, että pitäisikö vaikka olla jotenkin eriytyneemmät luokat, että olisi niin kuin erityisluokkia, niille ei ole neuroepätyypillisyyttä. Mutta mä itse ehkä ajattelen tästä, että se, että olisi pienemmät luokkakoot, niin varmaan palvelisi kaikkia kaikista parhaiten, koska eikö se ole niin, että kuitenkin neuroepätyypillisyyskin on aika yleistä, vaikka puhutaankin epätyypillisyydestä, niin aika monilla oppilailla on niitä piirteitä. Joo, siis tilastojen mukaan siis 10–20% ihmisistä on jollain tapaa neuroepätyypillisiä, ja mikä tarkoittaa siis niin kuin sitä, että parhaimmillaan niin kuin joka 5. on niin kuin neuroepätyypillinen, vaikka siellä luokkahuoneessa. Miksi me ei huomioida niin kuin kaikkia ihmisiä, että ne niin kuin ratkaisut palvelisi kaikkia, niin kuin, koska just niin kuin mietitään vaikka näitä luokkakokoja, niin se, että meillä olisi pienemmät luokkakoot, vaikka sanotaan 15–20 oppilaan luokkakoot, niin sehän tarkoittaa sitä, että opettajalla on enemmän resursseja aivan jokaiselle oppilaalle siellä luokassa, mikä palvelisi joka ikistä oppilasta, oli sitten niin kuin neurotyypillinen tai neuroepätyypillinen. Niin, nimenomaan. No miten sä ajattelet siitä, että aika harvoin vaikka niin monella on näitä neuroepätyypillisiä piirteitä tai on vaikka autismin kirjoilla, niin aika usein sitä ei niinku tunnisteta tai ei saa riittävää apua riittävän ajoissa, niin onko sulla ajatukset, mistä se johtuu? Mä luulen, että asia johtuu siitä, että siis meillä ei ole tarpeeksi niin kuin tietoa ja ymmärrystä siitä, että mitä ne neuroepätyypilliset piirteet on. Ja esimerkiksi niin kuin hyvin pitkälti niin kuin muut kuin valkoiset pojat ovat niitä, jotka jäävät kaikkien niin kuin diagnostisten kriteerien ulkopuolelle tai että heidän erityispiirteitä ei huomata. Ja sitten siinä on myöskin päälle sit se, että puhutaan tämmöisestä niin kuin maskaamisesta, eli näiden neuroepätyypillisten piirteiden joko alitajuisesta tai tietoisesta semmoisesta niin kuin peittämisestä sosiaalisesti hyväksyttävämmäksi, niin silloin kun yksilö maskaa vaikka niitä piirteitä tosi paljon, niin silloin on jotenkin ehkä hankalampi tunnistaa myöskin, että ihmisille saattaa tulla semmoinen, että no sähän vaikutat ihan normaalilta tai niin tämä niin tosi perinteinen, että sähän katsot silmiin, niin ethän se voi olla autisti, vaikka niin kuin asia ei ole niin kuin näin, että tämä on yksi niin kuin, vahvimpia ehkä stereotypioita, mitä niin kuin autismiin sitten liittyy, että jos henkilö kykenee katsomaan silmiin, niin että ei voisi olla sitten niin kuin neuroepätyypillinen, niin tämmöisiä niin kuin, haasteita tässä asiassa. Niin, mä mietin itse, kun olen paljon puhunut mielenterveysongelmista ja on itsekin ollut masentunut tosi vakavasti nuorempana, niin mä mietin, että siinä on ehkä vähän samantapaisia piirteitä, että eihän sitä näy välttämättä päälle päin. Kyllä. Koska voi olla joku tilanne vaikka, missä ensinnäkin tilanne saattaa hetkellisesti helpottua tai sitten pystyy mukautumaan jotenkin siihen tilanteeseen. Kyllä. Ja kukaan meistä ei varmaan halua kuitenkaan tuntea, että jäisi niinku yksin tai niinku ulkopuolelle, niin silloin niitä piirteitä tai masentuneisuutta tai muuta saatetaan niissä sosiaalisissa tilanteissa sit peittää, että et tuntis tai että ei tulisi niinku ulkopuolelta sitä viestiä, että hei, et onko sulla joku hätänä, jos ei niistä asioista pysty tai halua tai kykene niinku puhumaan tai keskustelemaan. Kyllä. Mutta just se, että sittenhän se on hirveän uuvuttavaa tai voi olla todella väsyttävää, että sitten kun menee himaan, niin on ihan kuollut, kun on niinku koko päivän skarpannut. Joo, ja siis nämä niinku maskaaminen, niin tämä on yksi niinku isoimpia vaikuttavia tekijöitä niin kuin neuroepätyypillisten niin kuin mielenterveyteen, koska se vaatii ihan hirveästi semmoista niin kuin kognitiivista prosessointia ja ihan jatkuvasti semmoista niin kuin valppaana olemista. Et niin kuin esimerkiksi niin kuin mä voin kertoa omalla kohdalla, että jos mä oon vaikka semmoisessa isossa sosiaalisessa tilanteessa, missä on paljon ihmisiä, mä oon kaiken lisäksi aistiherkkä, mulla käy koko ajan aistit, mä kuulen kaiken mun ympärillä, mä näen kaiken niin kuin liikkeen ja niin kuin mun huomio herpaantuu ihan koko ajan. Ja sitten mä yritän vielä niin kuin aistia ja niin kuin tulkita ihmisten eleitä ja kaikkea, niin kuin mä kiinnitän kaikkiin pieniin yksityiskohtiin huomiota, niin se niin kuin valtava energiamäärä, mikä menee siihen, että mä tavallaan yritän olla siinä tilanteessa silleen niin kuin ns. Normaali, niin se on hirveän kuormittavaa. Se on ihan hirveän kuormittavaa. Ja tämä näkyy ihan tilastoissa, että niin kuin, joka kolmas, siis 30% autisteista päätyy itsemurhaan. Että on niin kuin oikeasti siis tosi vakava ongelma, että mitä niin kuin maskaaminen aiheuttaa, mitä stigma ja stereotypiat ja kaikki syrjintä, mikä kohdistuu niin kuin meihin, miten se vaikuttaa niin kuin koko meidän niin kuin neurovähemmistöön. Ehdottomasti. Toi on todella semmoinen myös vaiettu asia. Kyllä. Ja
mä luulen, että esimerkiksi kun itse toimin tällainen europarlamentissa, niin siellä vaikka mielenterveysasiat ja sitten vielä neuroepätyypillisyys on edelleen jotenkin tabuja tai niistä ei hirveästi päättäjät niin kuin tiedä mitään. Mutta kuitenkin tuntuu, että Suomessa tämä keskustelu on ehkä vähän edistynyt viime vuosina. Tai miten sä koet sen? Onko tämä tietoisuus niin kuin lisääntynyt yhtään? Kyllä musta tuntuu, että koko ajan niin kuin neuromoninaisuudesta, etenkin siis niin kuin ADHDsta ja autismista puhutaan mun mielestä, ainakin mun kuplassa puhutaan niin kuin koko ajan niin kuin enemmän ja se näkyy mediassa mun mielestä koko ajan enemmän ja varsinkin niin kuin me vaikuttajat, joilla on sit enemmän seuraajia tai sisällöntuottajat, jotka tuottaa just sisältöä nimenomaan sieltä omista lähtökohdista, niin me ollaan oltu tosi isossa roolissa siinä, että me saadaan sitä tietoisuutta näistä asioista ja meidän kokemuksista ulkopuolella ja sitä kautta ihmiset on alkanut myöskin tunnistamaan niitä omia piirteitä. Et puhutaan semmoisesta, että miten nyt yhtäkkiä kaikki on ADHD tai autisteja tai muuta, niin todellisuudessahan niin kuin autistien tai ADHD-piirteisten ihmisten määrä ei niin kuin kasva, vaan se johtuu siitä, että niitä piirteitä tunnistetaan enemmän. Että se niin kuin todellinen määrä, meitä on varmasti tuolla niin kuin hirveästi ihmisiä vielä, jotka ei niin kuin tiedä edes sitä, että heillä on niin kuin tämmöinen niin kuin erilainen neurotyyppi. Mulle tuli mieleen tuosta, mitä sä sanoit siitä, että nykyään niin kuin monesti jotkut kritisoivat, että ihan niin kuin kaikilla olisi nyt joku ADHD tai autismi tai muuta, niin mä aloin jotenkin pohtia sitä, että tietysti mielessä on toki paljon niin kuin julkisuuden henkilöitä, vaikka jotka on tehnyt tätä ilmiöä tunnetummaksi, vaikka joku Greta Thunberg tai vastaavat ehkä. Ja sitten mä rupesin miettimään, että tietyssä mielessä, jos me sallittaisiin enemmän neuromoninaisuutta, niin kyllähän monet noista asioista voisi olla myös tietynlaisia ehkä supervoimia, voiko näin sanoa, koska eikö monesti ihmiset, joilla on jotain neuroepätyypillisyyttä, niin saattaa myös olla vaikkapa sit toisaalta tosi monia asioita, mitkä ehkä on, en mä tiedä, keskimääräistä enemmän vaikka uteliaisuutta tiettyihin teemoihin tai kykyä keskittyä johonkin, niin tietyssä mielessä voisi kuvitella, että ihmiset myös pääsis paljon enemmän jotenkin, miten se nyt sanoisi, tuomaan yhteiskunnalle kaikkea omaa osaamistaan, jos tässä muussa ei olisi niin paljon rajoitteita, jos ei olisi muuta niin kuin syrjintää? Kyllä siis ehdottomasti siis niin kuin kaikilla neurotyypeillä, niin kaikilla meillä on meidän omat vahvuudet ja sitten meillä on myöskin meidän omat heikkoudet. Mä en itse ehkä niin kuin hirveästi tykkää semmoisesta supervoima-ajattelusta, koska se ehkä niin kuin tietyllä tapaa asettaa vaikkapa autistit tai ADHD-piirteiset ihmiset jonkinlaiselle näkymättömälle jalustalle, että nämä on nyt jotain tosi ihmeellisiä ihmisiä, joilla on jotain supervoimia. Se myöskin häivyttää sitä, että minkälaisia niin kuin haasteita tai niin kuin vaikeuksia meillä on olla tässä niin kuin yhteiskunnassa, jos meitä aletaan vähän niin kuin romantisoida tämmöisinä supersankareina. Mutta on totta, että meillä on semmoisia vahvuuksia, joita ei sit vaikka neurotyypillisillä ole, just tämä niin kuin kognitiivinen niin kuin prosessointi voi olla tosikin tehokasta, semmoinen luova out of the box ajattelu ja niin kuin, siis semmoisia niin kuin piirteitä, joita tosi paljon niin kuin tarvitaan nykyajan työelämässä. Et se mitä mä näen, niin kuin, mitä me tarvitaan just sitä, että me voidaan niin kuin vapauttaa se potentiaali sieltä, mikä meillä on ja että me päästään niin kuin toimimaan niiden meidän omien vahvuuksien parissa. Niinpä. Joo. Mä mietin vielä myös sitä, että miten tämä ilmiö näkyy, niin todella vähänhän on tosiaan puhuttu niin kuin siitä, että miten neuroepätyypillisyys näkyy erilaisilla ihmisiltä eri tavoilla. Että sä mainitsitkin siitä, että tosi paljon on, niin kuin kohdistetaan huomiota valkoisiin poikiin ja heidän oppimisvaikeuksiin ja muuhun. Mutta sitten vaikka vähemmistöt ja naiset saattaa jäädä tosi huomiotta tässä keskustelussa. Ja sitten voi olla hyvin vaikea saada tavallaan sitä diagnoosia tai myöskään tukea ja hoitoa. Tuli vaan mieleen yksi hyvä ystävä, joka sai ADHD-diagnoosin, mutta sen saaminen oli aika haastava juttu. Muun muassa sen piti kaivaa jostain niin kuin vanhoja koulutodistuksia, tiedätkö, missä jotenkin todistettaisiin sitä, että hänellä on ollut jotain vaikeuksia tai keskittymisvaikeuksia. Ja mä rupesin miettimään silleen, että okei, mulla ei edes ole ADHD:ta ja niin kuin, miten ihmeessä, niin kuin, mä en todellakaan löytäisi mitään mun vanhoja koulutodistuksia, että en mä todellakaan ole säilyttänyt mitään. Mitä mieltä sä oot siitä, että tämä prosessi on näin vaikea? No siis toihan on ihan täysin absurdia sen takia, että jos me mietitään jo ylipäätään, että puhutaan siis ADHD-piirteisistä henkilöistä, joilla on jo niin kuin
haasteita sen toiminnan ohjauksen kanssa tai muistamisen ja niin kuin huomion kohdistamisessa, niin toi on mun mielestä niin kuin ihan järkyttävän epäoikeudenmukaista, että meidät pistetään tommosen niin kuin prosessin läpi, että pitää alkaa jotain hiton neuvolapapereitakin niin kuin kaivamaan esiin. Ja sitten tässä on myöskin se haaste, että siis koulumenestyksellä ei ole mitään tekemistä sen kanssa, että onko henkilö ADHD tai onko hän niin kuin autisti, koska ihan yhtä lailla me voidaan menestyä töissä tai työelämässä ja sillä ei ole mitään tekemistä sen kanssa. Että se ei ole semmoinen, niin kuin, sillä ei voida arvioida sitä, että onko joku niin kuin neuromoninainen. Niinpä. Tämä on ainakin yksi asia, mikä varmaan kannattaisi muuttaa. Ja sitten kun ajattelee noita kriteerejä, niin on sekin myös haastavaa, että kyllähän joskus on niin, että vaikka sen henkilön vanhemmilla on myös samoja neuroepätyypillisyyksiä, niin aika haastava silloin olettaa, että ne vanhemmat olisi ehkä säilyttänyt myöskään vaikka jotain arkistoa niin kuin aakkosjärjestyksessä jossain lapsensa. Siis nimenomaan, että niin kuin neuroepätyypillisyys se on niin kuin autismin kohdalla ja ADHDn kohdalla nämä niin kuin periytyvyysprosentit on jossain 50 ja muistaakseni jopa 80-90% kohdalla. Ja niin kuin tosi monesti myöskin käy sitten silleen, että kun lapsi vaikka diagnosoidaan, niin sitten vanhempi alkaa tunnistaa niitä piirteitä, että hetkonen, niin kuin, että minä olen ihan samanlainen kuin tämä minun lapseni, ja sitten alkaa se itsetutkiskeluprosessi siitä, niin just tämä niin kuin kohtuuttomuus, niin kuin, siis kuka säilyttää 20-30 vuotta vanhoja niin kuin papereita niin kuin parhaimmillaan. Ja mulla ei ole mitään hajua, missä mun paperit on, ja mä oon kohdannut tämän ihan saman asian, että ekan kerran kun mä lähdin julkiseen terveydenhuoltoon, niin mut käännytettiin pois sieltä sen takia, että no sulla on hyvä koulumenestys. Mä oon ollut siis 10 tyttö aina niin kuin peruskoulussa, että ei sulla voi olla mitään ADHD:tä, ja se oli mulle tosi paha paikka, koska sit mä ajattelin silloin, että no ehkä mä oon keksinyt nämä mun piirteet, ehkä niin kuin, mä oon vaan huijari, joka on vaan niin kuin, siis niin kuin oikeasti keksinyt nämä asiat, ja sitten mulla jäikin se olisiko ollut 1,5 vuotta, 2 vuotta melkein niin kuin unholaan se asia, ja tietystä sattuneista syistä en saanut edistettyä asiaa, ja sitten lopulta mä oon itse niin kuin kääntynyt yksityisen terveydenhuollon puoleen, mutta sekin on, niin kuin mä tunnistan sen, että mä oon tosi etuoikeutettu, että mä oon voinut tehdä silleen, koska se on tosi kallis prosessi, jos haluaisit niin kuin yksityiselle puolelle. Ja se on väärin, että ihmiset ei voi luottaa siihen, että he saa apua, kun he menee sinne julkisen terveydenhuollon pariin tai puoleen. Niinpä. Tämä on yksi asia, mihin me kiinnitettiin huomiota just tässä, kun me tehtiin tämä Euroopan parlamentin mietintö autismista ja autistien ihmisoikeuksista. Niin se, että nämä palvelut vaikka vaihtelee todella paljon eri maissa Euroopassa. Kyllä. Ja sitten totta kai myös maiden sisällä, että niin kuin Suomessakin yksityisellä voit saada paljon helpommin apua kuin julkisella. Kyllä, ja tässä mun mielestä niin kuin tätä asiaa ehkä vaikeuttaa se, että meidän suomen kielellä niin kuin vammaisuus ei ehkä aina niin kuin ihmisten mielessä sisällä niitä niin kuin näkymättömiä toimintarajoitteita. Ja niin kuin vammaisuus sananakin on ehkä semmoinen, se on tosi stigmatisoitu, mutta myöskin se, että jos me mietitään englannin kielen sanaa disability tai disabled, niin sehän tarkoittaa sitä, että me ollaan toimintarajoitteisia tai että meillä on toimintarajoite, niin ehkä tämäkin niin kuin vaikeuttaa meitä täällä niin kuin Suomessa se niin kuin nämä käsitteistö, mitä me käytetään, ja se, että mitä ihmiset niin kuin näkee sen, niin kuin, mitä on vammaisuus ja mitä ei ole vammaisuus. Ja entä jos ihmisellä on just näitä näkymättömiä toimintarajoitteita, jotka ei tosiaan niin kuin näy ulkopuolelle, eikä kenestäkään voi arvioida ulkopuolelta sitä, että mitä siellä niin kuin pääkopassa on ja miltä ne aivot näyttää ja mitä ne toimii. Nimenomaan. Ja just se, että ne toimintarajoitteet, niin tavallaan niiden hoito ei välttämättä ole sitä, että jotenkin hoidetaan pelkästään sen ihmisen oireita sen yksilön kohdalla tai jotenkin pelkästään jossain terapiassa tai lääkkeillä, vaan sitä, että koko yhteiskunnan pitäisi mukautua siihen enemmän. Että vähän niin kuin samalla tavalla kuin pitäisi olla saavutettavaa pyörätuolilla kaikki paikat, niin samalla tavalla pitäisi huomioida enemmän sitä neuromoninaisuutta. Kyllä, että kyllähän siis nämä niinku yksilölliset kuntoutusmuodot, nehän on siis niinku tärkeitä tietysti, mutta niinku isommassa laajemmassa kontekstissa, niin nehän on vähän niinku laastareita johonkin vuotevaan kattilaan, koska meidän ympäröivä yhteiskunta on kuitenkin se, joka meille aiheuttaa näitä toimintarajoitteita, vaikka just niiden stereotypioiden kautta tai stigman kautta tai sen niinku,
aistii esteettömyyden. Siis jos ei ole aistiesteetöntä vaikkapa, tai niitä piirteitä ei huomioida työpaikoilla tai koulussa tai muualla, niin se on tavallaan niin kuin tämän niin kuin vammaisuuden sosiaalisen mallin mukaan, niin tavallaan ajatellaan just niin päin, että se vika ei lähtökohtaisesti ole siinä, että minä olen autisti tai mä olen vammainen, vaan siinä, että niin kuin se yhteiskunta ei niin kuin mukaudu tai niin kuin tue sitä, että on erilainen. Niinpä. Mä oon jotenkin miettinyt myös sitä, että ja tämä on nyt taas tämmöinen vähän vaikea ja rankka tabuaihe, mutta esimerkiksi puhuin just yhden ystäväni kanssa, joka oli menossa tai halusi luovuttaa sukusoluja. Ja se tuli esteeksi, että ei ollut niin kuin, tai oli niin kuin neurokirjolla. Ja mä rupesin miettimään, että se on mun mielestä niin omituista tietyssä mielessä, koska siinähän jotenkin sanotaan, että ne ihmiset, keillä on tällaista epätyypillisyyttä, tai vaikka ne, joilla on masennusdiagnoosi, niin voi kohdata saman, niin ei jotenkin olisi niinku kelvollisia luovuttamaan vaikka sukusoluja, mille on hirveän iso tarve. Kyllä. Niin jotenkin, en mä tiedä, mä oon miettinyt, että meidänkin yhteiskunnassa, vaikka Suomessa monesti väitetään, että ei täällä ole paljon syrjintää, niin kyllähän tämmöiset asenteet on ihan järkyttävän syrjiviä ja niin se näkyy kaikessa. Joo, ja siis tämä sukusoluasia on mun mielestä ihan vaan puhdasta niin kuin eugeniikkaa. Ja siis muutenkin toi käytäntö on ihan älytön sen takia, koska siis henkilö, joka saa diagnoosin vasta aikuisiällä, on voinut luovuttaa niitä sukusoluja joka tapauksessa ennen sen diagnoosin saantia, tai jos henkilö on itse tunnistanut piirteensä, eli tunnistanut, että hänellä on näitä tiettyjä piirteitä ja samaistuu hyvin vahvasti siihen, että on niin kuin se ymmärrys siitä, että hei, mä oon autisti, niin jos sulle sitä diagnoosia, niin periaatteessa voit niin kuin edelleen luovuttaa niitä sukusoluja. Niin mun mielestä toi käytäntö on vaan, niin kuin, siinä on ihan liikaa niin kuin porsaanreikää jo niin kuin ylipäätään ja lähtökohtaisesti. Niin kuin, ja sitten myöskin se, että onko sitten neurotyypillinen henkilö automaattisesti hyvä vanhempi. Koska ihan samalla tavalla niin kuin neurotyypilliset ihmiset voi kärsiä erilaisista siis mielenterveyden haasteista tai olla päihderiippuvaisia tai olla niin kuin muita haasteita elämässä, mitkä vaikuttaa sit siihen, että ei pysty niin kuin olemaan ehkä täyspainoinen vanhempi niille lapsille. Niin miksi niin kuin kieltää semmoiselta henkilöltä tavallaan se mahdollisuus siihen, että voi niin kuin antaa sen lahjan jollekin ihmiselle, joka oikeasti niin kuin kaipaa sitä lasta itselleen. Ja sitten myöskin se, että meillä voi olla ihmisiä, jotka on neuroepätyypillisiä, jotka ehkä toivoo myöskin itselleen neuroepätyypillisen lapsen, niin miksei sitäkään mahdollisuutta suoda ihmisille, että pystyy tavallaan vaikuttaa siihen, että haluaa sen niin kuin tietynlaisen lapsen ehkä, en mä tiedä, mun mielestä muutenkin toi niin kuin ajatus, että valikoidaan minkälainen lapsi itselle saadaan, niin on jotenkin luotaan työtävä. No, nimenomaan toi on kiinnostava tavallaan pointti, että minkä takia me nähdään tällaiset asiat jotenkin semmosina, mistä pitää päästä eroon yhteiskunnassa. Niin, kyllä. Se jotenkin kuvastaa sitä, vaikka kyse on vaan lopulta ihmisten moninaisuudesta. Niin, se kyllä. pistää miettimään. Ja sitten toinen on just tämä, että millä tavalla ne kannustaa ihmisiä hakeutumaan hoitoon tai torjuuko ne sitä. Koska vaikkapa vakuutukset on yksi hyvä esimerkki mielenterveyspuolella, että voi olla vaikea saada vaikka vakuutusta, jos sulla on mielenterveysdiagnoosi. Niin tämähän on ihan hölmöä, koska se tekee sen, että moni ei uskalla hakeutua apuun. Siis nimenomaan. Ja halutaanko me kannustaa ihmisiä siihen, että he niin kun saa apua, tarvitsemansa apua ja tukea? Niin, nimenomaan. Parempi olisi silleen, että voisi puhua avoimesti asioista ja sitten saisi apua ja tukea. Niin, kyllä. Ja sitten siinä on ehkä myöskin semmoinen pieni ajatus takana, että me ollaan vaan niinku kulueriä. Mikä on niinku ihan hirveä niinku ajatus. Joo, nimenomaan. Joo, toi on jotenkin haastavaa, että ihmiset nähdään sellaisen vaan tietyn niinku suorituksen tai välinearvon. Kauppatavarana Kyllä, joo, ja semmoisen niinku sopeutumisen kautta. Niin, että kyllä. Miten sujuu siinä massassa tai miten niinku sopeutuu sinne massaan. Tietysti yksi asia, millä voitaisiin ratkoa näitä ongelmia, on se, että enemmän kuunneltaisiin autisteja ja neuromoninaisia ihmisiä siinä, että miten vaikka yhteiskunta toimii tai miten vaikka just ne bussiliikenteet tai palvelut tai ylipäänsä ympäröivät asiat toimivat meillä työpaikoilla ja muuta. Niin mitä mieltä sä oot tästä, että miten hyvin kokemusasiantuntijoita kuunnellaan näissä asioissa vai kuunnellaanko ollenkaan? Kyllä musta tuntuu, että ehkä enenevissä määrin otetaan huomioon myöskin, että
että saatetaan niin kuin huomioida. No esimerkiksi sinä, kiitos, että olet ottanut minut tänään puhumaan tästä niin kuin autismi-aiheesta tähän podcastiin, kun just se, että tosi usein autismista tai ADHDsta on puhumassa neurotyypilliset asiantuntijat tai sitten meidän läheiset tai muut ihmiset, jotka työskentelee näiden asioiden parissa. Ja se on, mun korvaan se on sama asia, kun joltain kysyttäisiin, niin kuin, että no kerro miltä tuntuu olla homo. Ja se, keltä kysytään, on hetero. Tai että kysytään niin kuin suomalaiselta, että miltä tuntuu olla saamelainen. Niin se on vähän sama asia kuin, että neurotyypillinen ihminen alkaa kertoa, että mitä autismi on tai että mitä me tarvitaan tai puhumaan niin kuin meidän puolesta. Niin se niin kuin, tämmöinen niin kuin neurodiversiteettiliike puhuu niin kuin sen puolesta, että nothing about us without us, että aina pitäisi niin kuin osallistaa niin kuin itse autisteja ja itse niin kuin neuroepätyypillisiä ihmisiä kaikkeen päätöksentekoon, mikä liittyy meihin. Ja mitä mä oon itse huomannut, että esimerkiksi mä oon aloittanut tämmöisen niin kuin nepsy-valmentajakoulutuksen ja mä oon huomannut sitä kautta, että itse asiassa sielläkään ei ole ehkä huomioitu sitä, että oltaisiin niinku kuultu kokemusasiantuntijoita siinä itse niinku koulutuksen niinku kehittämisessä ja niinku sen koostamisessa. Et sieltä niinku hyvin rivien välistä niinku näkee, että se on neurotyypillisiltä tehty neurotyypillisille. Niin sitten miettii sitä, että nämä henkilöt tulee tulevaisuudessaan mahdollisesti työskentelemään niiden nepsyjen kanssa. Niin mun mielestä tässä on tosi kyseenalaista, että minkä takia niinku hirveän paljon on ihmisillä tarve jotenkin pelastaa meitä tai jotenkin tulla sieltä ulkopuolelta sanomaan, että miten asiat pitäisi mennä ilman, että kuullaan niin kuin itse yhteisöä ja yhteisöön kuuluvia henkilöitä. Toi on tosi hyvin sanottu. Ja sähän oot sen takia varmaan osittain myös mukana tässä neuromoninaiset yhteisössä. Joo, kyllä. Siis mä sain mun diagnoosit tosiaan alkuvuodesta ja sen jälkeen mä oon tehnyt tosi paljon tämmöistä niin kuin omaa itsetutkiskelua ja niin kuin lisännyt sitä omaa ymmärrystä siitä, että kuka minä olen ja miksi minä olen tällainen ja miten minä toimin. Ja mä huomasin sitä kautta, että mä aloin niin kuin haalimaan itseni ympärille hyvin paljon niin kuin muita neuroepätyypillisiä ihmisiä ja ihmiset niin kuin kääntyi mun puoleen, että sen niin kuin tiedon hakemiseen ja niin kuin ymmärryksen lisäämiseen. Ja sitten me päätettiin mun kollegan kanssa, ADHD-Karitan kanssa, lyödä meidän fiksut päät yhteen ja me perustettiin tämmöinen neuromoninaiset yhteisö, missä meidän on tarkoitus nimenomaan niin kuin jakaa semmoista niin kuin luotettavaa, tutkittua, mutta myöskin siihen omaan henkilökohtaiseen elettyyn kokemukseen niin kuin perustuvaa tietoa muille neuroepätyypillisille ihmisille, jotka joko on neurokirjolla, jotka on läheisiä tai sitten jotka ehkä tutkii tai on siinä vaiheessa, että on ehkä tunnistanut niitä piirteitä ja haluaa tietää lisää. Ja meidän sivuilla me ollaan ensimmäinen yhteisö, me ollaan siis suomennettu virallisten noiden testien pohjalta suomen kielelle. Siis testejä ei ole ollut suomen kielellä ennen kuin me ollaan niitä suomennettu meidän verkkosivuille. Meiltä löytyy neurokirjon sanastoa ja myöskin ollaan listattu muita sisällöntuottajia, jotka on siis neurokirjolla, jotka tuottaa sisältöä neuromoninaisuudesta. Ne löytyy kaikki meidän verkkosivuilta tai sitten sieltä meidän Instagramista, meidän seurattavista. Mahtavaa duunia ja siis on hirveän tärkeää, että olette perustanut sen ja tehnyt käytännön asioita todella paljon sen yhteisön eteen. Ja siis mä itsekin silloin, kun mulle tuli vaikka EU-ssa neuvoteltavaksi tämä autismiin liittyvä mietintö, niin mä olin heti silleen, että kelle mä soittaisin tai laittaisin viestiä tästä. Ja niin kuin sä olit yksi ensimmäisiä, joilla oli silleen, että tämä on oikea osoite, mistä kysyä näitä kokemuksia. Mä oon tosi kiitollinen siitä, että sä otit yhteyttä, koska sit mä halusin myöskin heti osallistaa niin kuin muita mun niin kuin yhteisössä olevia henkilöitä. Että mä en halua olla ainoa, joka niin kuin tästä asiasta puhuu. Että niin kuin, vaikka mäkin olen nyt täällä podcastissa puhumassa, niin tärkeää muistuttaa se, että mä olen puhumassa täällä vain ja ainoastaan niin kuin mun kokemuksista ja mun näkemyksistä käsin. Että jokainen niin kuin autisti on oma yksilönsä, jolla on omanlaiset piirteensä. Kukaan meistä ei ole täysin niin kuin toisensa kopio. Niin oltiin tosi kiitollisia siitä, että sä halusit nimenomaan niin kuin kuulla niin kuin yhteisöön kuuluvia ihmisiä, joita asia niin kuin koskettaa siellä jokapäiväisessä elämässä. Ja tätä me niin kuin tarvitaan oikeasti niin kuin enemmän. Ei sitä, että me ollaan viihdykettä kansalle tai jotain ihme sirkuseläimiä tai muuta, jotka pitää just niin kuin, mä vihaan tämmöistä niin kuin neuropelastajuutta, että ulkopuolelta tullaan määrittelemään, että mitä me tarvitaan. Niitä on, niin kuin, olen tosi kiitollinen siitä, että olet kutsunut minut tänään myös tänne podcastiin puhumaan ja että kuulit meitä myöskin tässä
päätöslauselmassa. Ja kiitos tosi paljon siitä, että sä ja monet aktivistit, etenkin autismi- ja neurokirjo-asioissa, auttoi mua siinä mietinnössä, koska siitä tuli paljon parempia. Me saatiin paljon yhdessä niitä muutosesityksiä läpi. Ja mä haluaisin kannustaa kaikkia päättäjiä kunnissa ja hallituksessa ja kaikkialla oikeasti kuuntelemaan niitä ihmisiä suoraan, keitä nämä päätökset koskee, koska sitä kautta tulee myös parempaa politiikkaa. Mutta hei, mä haluaisin vielä loppuun kysyä sulta, että olisiko sulla jotain viestejä tai ajatuksia tai kannustusta ihmisille, jotka epäilee itsessään nyt tällaisia piirteitä tai on alussa vaikka sillä polulla, että niin kuin miten määrittää itseään ja vaikka etsii tietoa neuroepätyypillisyydestä? Mitä mä haluaisin sanoa ihmisille, jotka pohtii niitä neuroepätyypillisiä piirteitä, niin mä haluaisin sanoa, että se voi olla tosi pelottavaa ja se voi tuntua jotenkin semmoiselta, että itsessä on jotain vikaa tai tuntuu jotenkin yksinäiseltä tai että tipunko mä jotenkin ulkopuolelle tästä yhteiskunnasta, mutta mä haluaisin niin kuin kannustaa siihen, että eti siitä tietoa. Meillä esimerkiksi on tämä neuromoninaiset yhteisö. Tuu seuraa meitä, tuu laittaa meille viestiä, oo rohkeasti utelias ja niin kun, rohkeasti tutustu niihin sun omiin piirteisiin. Sus ei ole mitään vikaa ja sä oot täydellinen just semmoisena kuin sä oot. Olisiko näin? Ihana, kiitos tosi paljon. Kiitoksia. Kiitos paljon.